Nimeni on Markku Pietikäinen. Olen 50-vuotias vanhempi rajavartija Kuhmosta. Olen päättänyt ryhtyä sitoutumattomaksi SDP:n ehdokkaaksi Kuhmon kaupungin valtuustoon. Pääasiallisen työni olen aloittanut Rajavartiolaitoksessa vuonna 1981. Työskentelin ensin koiran ohjaajana 10 vuotta Rajakankaan rajavartioasemalla. Samanaikaisesti olin Kuhmon rajavartijat-yhdistyksen hallituksessa ja puheenjohtajana sekä Kainuun rajavartioston Rajavartioliiton pääluottamusmiehenä. Vuonna 1991 minut valittiin Rajavartioliiton päätoimiseksi valtakunnalliseksi pääluottamusmieheksi. Tätä työtä tein Helsingissä tähän kevääseen saakka, jolloin luovuin tehtävästä kahden liiton, Rajavartioliiton ja Merivartioliiton, yhdentyessä Rajaturvallisuusunioniksi. Lähes 21 vuoden päätoiminen pääluottamusmieskausi oli haastava ja työtäyteinen Rajavartiolaitoksen henkilökunnan etujen valvomiseksi ja parantamiseksi. Samalla loin paljon yhteiskuntasuhteita yli puolueen rajojen. Minut on nimetty Rajavartioliiton toimesta nykyisen Rajaturvallisuusunionin kunniajäseneksi. Toimin nykyisin Rajaturvallisuusunionin johdon tukena. Luonto on sydäntäni lähellä. Mieliharrastukseni ovat kalastus, kuvaaminen, musiikki ja kuntoliikunta, jota teen liian vähän. Uusin harrastus on Pietikäisten sukuseurassa, jonka hallituksen jäsen olen. Vaikka olen syntyperäinen kuhmolainen, on veressä pieni tippa savolaisuutta. Isä on Pielavedeltä ja äiti Pyhäjärveltä. Olen naimisissa ja minulla on 2 aikuista lasta, jotka ovat lentäneet pesästä. Nyt on aika kääntää lehteä ja ottaa uusia haasteita kunnallispolitiikassa. Elämäntyöni on ollut neuvottelemista ja ihmisten asioiden hoitamista. Sitä haluan jatkaa. Valtuustoon pääseminen edellyttää tukea ja tukijoita. Tule sinä tukijoukkooni ja äänestä minut kaupungin valtuustoon. Parhaiten saat minusta tietoja kotisivultani, jotka ovat www.markkupietikäinen.fi. Teen 21 vuoden valtakunnallisen päätoimisen pääluottamusmiehen kokemuksella työtä, oikeudenmukaisuutta ja reilumpaa Kuhmoa. Hyvää syksyn jatkoa. Kiitos.